suorittava possu on todellinen opetusmestari. Se on kilpailut omistajansa kanssa vielä viime kauden kansallisella tasolla. Peppi opettelee nyt possun kanssa ratsastuksen hienosääntöjä koulussa ja esteillä. Muutamia rosentteja pikkuluokista on jo tullut. Eli possun omistaa Oona Liukkonen ja tätä ratsukkoa Peppi ja possu valmentaa äiti Hanna Asberg sekä Kristiina Niemelä. Radalla 2 suorittava Lombardi toinen on 2009 syntynyt kruuna, jonka isä on Louis J., emä Jumaka, isä Donnerkiuk toinen. Sen omistaa Suompää Taina ja sen on kasvattanut AS Agrofirma Tervene. Tämän ratsukon yhteistyö on alkanut kevät-talvella ja lähinnä he ovat lisänneet estepuolella nuorten hevosten luokkia. Tavoitteena jatkaa nuorten hevosten luokissa niin este- kuin koulupuolellakin. Ratsukkoa valmentaa Mikko Mäenalo.